Olkaa hyvä. Niin, luutnantti Talvitie. Minä pyydän teitä muutamalla sanalla selostamaan, mikä on rynnäkkötykki. Jos se maantielle tulee vastaan, niin me maalikot melko varmasti sekoitamme sen panssarivaunuun. Oleellisin ero on se, että rynnäkkötykin torni ei liiku. Ja on erittäin tärkeää, että jalkaväki voi toimia rynnäkkötykkien välittömässä läheisyydessä, suojaten sen sivustoja. Meillä on täällä istumassa ylikersantti Börje Brotel, joka on ollut vaunun johtajana ja jolla on paljon kokemusta panssarin torjunnasta. Kertokaapa joku meille. Tärkeintä johtajan tehtävässä tietysti on, että seuraa etumaasto hyvin tarkkaan ja ottaa heti näkyvän kohdan jyvälle. Ja jos siellä vaunu on, niin ampua rysäyttää sinne vaan. Me pojat vaan matkataan vastavirtaan. Kova on. Ryssä rynnistänyt, kun tulee omat jo vastaan. Tulee kiireet saada kamppeita itsemme piiloon.
En tahtoisi olla teidän housuissa. Koittakaa pärjätä, pojat. Samat sanat. No niin, nyt painutaan mettään. Herra kenraali! Yhteiseveristi Puromalle. Terve Puroma. Laagus täällä. Osasto Puroma lähtee vastaan hyökkäykseen kello 22.45. VT-linja vallataan takaisin. Liikulla Kuuterselän tietä pitkin. Mitkä jääkäripataljoonat laitat? Hynnisen 3 ja Leppäsen 4 hyökkäävät, herra kenraali. 1 Sturmkomppania tukee. Edessä osastoa johtaa Hynninen. Selvä. Kuka ajaa kärjessä? Kviikantin vaunukomppanian vuoro nyt olisi, mutta... Hyvä niin. Asia on sillä selvä. Loppu. Loppu, herra kenraali. On se kova mies tuo Laagus. Mitäs nyt tällä kertaa, herra Eversti? Sturmien kärkikomppaniassa on ampujana sen oma poika Ulof. Ensimmäistä kertaa taistelussa. Eikö se kaveri tykkää juosta vaan perhosten perässä? No joo, kai se kenraali pelkää, että sitä syytetään suosimisesta, jos se ei ole pojalle tarpeeksi tyly. No niin, Laagus. Kohta saat tulikasteeseen. Kähö, onks kranut varmasti kunnossa? No putkessa on kranun nopeammin, mitä sä ehdit painaa liipasinta. Turhaa hermoilla, pojat. Luotetaan vaan toisiimme. Huomio! Rynnäkköön! Mars, mars! Lääkintämiehet! Hestö! Odota nyt lääkintämiehiä! Ryssävaunu! Kello 9! Tulta! Niin sitä pitää. Lisää vaunuja! Tulta!
Valtatiellä! Kello 11! Aja eteenpäin! Hyvä! Tulta! Sartio hylsi juuttu! Saatana! Aja tien sivuun! Leka! Täällä 11! 4 vaunua tuhottu! Tykki jumiutu! Neljä vaunua puolessa minuutissa Laakus. Ei oo muista nähty. Ei edes Saksan rintamilla. Yhdessähän me tätä. Mä vaan ammuin. Älä nyt vähättele, Uule. Maailmanennätys se oli. Muistatte, herra luutnantti, kun tää rillipää tuli porukkaan. Nyt kelpaa kyllä mies kuin mies. Jos se vaan täyttää paikkansa. Hito potki! Koro jumissa. Viikat, miten sun kävi? Häh? Miten sun kävi? Vaunu tuhoutui ja miehistö haavoittui. Jaa. Pellon poikki on pakko yrittää, vaikka mies hukkaa jo kaamea. Lännen puolella taitaa olla vielä pahempaa. Kestääkö niillä linjat? Perkele. Mene sinä hetkeksi huilaamaan. Taponen, ampujaksi, Pirttinen ajaa! Herra kapteeni teki koroa juuttunut. Lintuja, kun tässä pitäisi ampua. Viikaan, älä nyt viitsi. Sotka suunnassa kello 13. Aina Pekka alas, että saa tykin kohdalle. Hyvä! No mitä nyt ainakin tällä on? Puroma käskee irtautumaan. Ryssä on murtautunut läpi lännessä. Määrään kenraali Öschen Kannaksen joukkojen komentajaksi. Puolustukseen on saatava rehtiä. Ösch, jos kukaan voi onnistua, herra Marsakka. Järkevä ja kovahermoinen mies. VT-linjan menetys oli pahaa takaiskua. Mitä kenraali suosittelee? Voimmeko järjestää pitävän puolustuksen vanhalle Mannerheim-linjalle? Tuskinpa, herra Marsalkka. Venäläiset tuhosivat Mannerheim-linjan perusteellisesti talvisodassa. Eikä Aunuksen joukot ehdi perille ajoissa. Herra Marsalkka, esitän, että vihollinen torjutaan vasta täällä. Viipuri, Kuparsaari, Taipaleen linjalla. Onko kenraali tosissaan? Noinko kauas pitäisi vetäytyä? Eikö VKT-linjaa ole vielä lainkaan linnoitettu? Ei ole, herra Marsalkka. Mutta siellä Suomen kohtalo ratkeaa. No niin, luotan taas kenraalin arvostelukykyyn. Mutta nyt on kerta kaikkiaan pantava sulku vihollisen tunkeutumiselle maahamme.
Paljon meni. Hyviä miehiä. Joo, ja menee vielä lisää. Saa nähdä, toivutaanko enää. No, katsotaan nyt. No vähän ikäväkin, ennen kuin loppuu. Heti on mekaanikot liikkeellä. Ei muuta kuin hakaristit tornin kylkeen ja telaketju kuntoon. Lisääntyy Suomen panssarivahvuus taas yhdellä. Herra luutnantti, minkä takia panssarit käyttää hakaristeja? Hitlerin takiako? Ja paskat. Se oli meillä ensin. Hitler se meiltä varasti. Pisti vaan ristin vino. Isä kertoi. Siellä on se Ryssän panssariprikaati Talinmyllyn pohjoispuolella Nuotanperällä. Laittoivat meidät motintekoon taas. Kauankohan ne kuvittelee, jotta mekin jaksetaan, vanhat ukot. Kyllä se paras terä on mennyt aikaa sitten. Sullakin vielä nuo Kuuterselän muistot naamassa. On pikkujuttuja. Mitenkäs? Onko sieltä kotipuolesta mitään kuulu? Siellä ne sinnittelee. Se nyt on sukulaatten nurkissa vähän semmoista ja tämmöstä, että... Pian me ollaan kotona kaikki. Niin. Ja jollei muuten, niin valtion tarjoamas matka-arkus. Mä menen kattoo, että miehet saa ruokaa. Ne tappelee kyllä siinä paremmin. Näin on. Eero. Kyllä me tästä selvitään. Ollaan me ennenkin pahoissa paikoissa oltu. Eikö majurille maistuisi? Rokka on hyvää. Vielä tässä ehtii. Pojat, täällä on panikkaa. Täyttäkää leipälaukut. Syökää pojat kunnolla. Eero. Mikäs siellä kesti? Tämmönen käsky nyt, että JP3 hyökkää porttihoikan kautta etulinjan läpi. Talin purolinjan tasalle. Ja valtaa takaisin sen, mitä aamulla menetettiin. Selvä. Hynnisen porukka lähtee tien vasenta puolta. Ja me mennään tästä. Sitten ei kun mennään, pojat! Osasto Leppänen! Eteenpäin! Perkele!
Takapakki! Perkele! Tässä mitään tulee. Takaisin metsäreunaan! Eero. Onko mitään tehtävissä? Eero. Eero, kuuletko mua? Sano niille Jouko, että eivät mua kanna. Että vievät niitä, kenellä on toivo. Kiitos. Oli tiukka tilanne. No, olisi se varmaan ilman minuakin hoitunut. Kapteeni Hetemäki, IR-50, herra majuri. Turha erotella. Jouko Hyninen JP3. Saat kyllä lomaa, jos tästä vaan koskaan lähtemään pääsee. Heste! Herra majuri, hyökkäys jatkuu. Kyllä. Mä katson vaan tän aseen kuntoon. Anjan panssareet on päässyt läpi portihoikassa. Käydään tuhoamassa ne ja tullaan sitten takaisin jatkaa lepoa. Montako niitä on, herra majori? Tarpeeksi monta. Ehdyssä meitä hyppyyt. Ja Tepon sotka kärkeen.
Virtanen. Hiljainen valttia ennen mutkaa. Selvä. Oma vaunu! Eikä ole. Ryssän vaunu. Virtanen. Aja kärkeen. Selvä. Herra majuri, tuolla mutkan takana on sotkia. Putket on suunnattu tienmutkaan. Pakko perääntyä, herra majuri. Ai sillä tavalla. Katso! Siis... Piriti! Ampukaa se ukko! Ja huulessa ja saatana vielä uudestaan. Lääkintämiehet tänne heti! Klimi eteen! Jatketaan! Lini taakse! Sotka kärkeen ja täysillä päälle! Hyvä Jumala on nyt sinäkin mukana. Pysäytä, Virtanen. Teppo. Me mennään Virtasen kanssa eteen. Käydään katsomassa toi risteys. Siellä palaa jotakin. Menkää sitten. Virtanen. No. Me 2 tankkikersantia täytettiin nyt kenraalin käsky. Valattiin takaisin strategisesti tärkeä Portinhoikan tieristeys. Kärkisotka näyttää ehjältä. Niin näyttää. No katso, saako se käyntiin. Hyppää kyytiin. Ajetaan herroiksi takaisin. Virtanen suojaa ryssän vaunuja! Lehmät loiho. Mä löysin amerikkalaisia lihasäilykkeitä. No perhana. Herra majuri, ryssän jalkaväkeä ei näkynyt. Vaunuja sillä kyllä on. Ehjiä myös.
Omia joukkoja ei ollut. Sotka heti Portinhoikan tierestin taakse varmistamaan. Ampuma suunnattaa Liipäin ja Viipurin tielle. Selvä on, herra majuri. Vaunuille mars! Nälkäkin ois. Kattokaa, kaverit. Tässä lukee USA ja purkissa on puhvelia. Vatsa täyttyy lännenmiesten karvat päällä. Kiitos, Amerikka. Kiitos, Roosevelt. Kiitos liukkaasti pakenevia ryssän vaunumiestä. Pistäs puukolla auki, niin maistetaan. Kohta lähdetään taas. Sotka kärkeen. Limi varmistaa. Limi jäi taakse! Rajatit loppu! Nafta loppuu! Ei jumalauta! Tasapano! Обгони! Pidä! Lehväslaiha makaa haavoittuneena ojassa ja ryssät pyörii vaunu ympärillä. Apua tulossa, yrittäkää kestää. Haavoittunut pitää saada pois! Lääkintämiehet, ottakaa baarit ja mennään! Reena.
Två man, lasta av. Tervetuloa. Terve. Luutnantti Osmo Mustakallio. Johdan tätä pientä porukkaa. Virallinen nimi on ensimmäinen erillinen panssarintorjuntaosasto. Panssarituhoja tässä tarvitaankin. No, yhdessä täällä ollaan. Tää on hyvin yksinkertainen ase. Siitä pidetään kiinni näin. Pidetään putken pää reilusti kainalan ohi. Ja tähdätään näin. Otetaan sokka irti. Nostetaan tähtäin näin. Tähtäyslinja kulkee keskimmäisen reijän ja ammuksen reunan kautta. Näin. Ase laukastaan painamalla tätä nappia. Ja tää mötikkä tässä edessä lähtee kuin raketti. Ja samaan aikaan putken päästä purkautuu tappava liekki. Muistakaa se. Persliekki tappaa. Vasaahan. Det låter för jävligt. Hela taljeområdet under en helveteseld. Vår 3:e bataljon är där borta. Jo. Inget tvivel om saken. Linjen är bruten. Laxén. Asia selvä. Loppu. Bataljon ska ner till Tallikvarn för att återta försvarslinjen. Kapteeni Väinö Mikkola, ensimmäisen rinnekkötykkikomppanian päällikkö. Lars Laxén. Käskettiin tehdä vastahyökkäys Tallimyllylle. Olis kuulunut moottoreiden ääni? Ei vähän aikaa. No hyvä on. Kohta nähdään. Tavataan tielle. No niin. Nyt saat taas Laakuksen poika näyttää kyntesi.
Apua! Apua! Lääkintämiehet! Lääkintämiehet! Kävikö pahasti? Mä en tunne mitään. Ei oo mitään hätää. Et sä tohon kuole. Sä oot liian nuori. Asia selvä. Loppu. Herra kenraali, radiotiedustelu varoittaa. Vihollisen 30. panssariprikaatio siilipuolustuksessa Talimyllyn pohjoispuolella. Hyökkäys voi epäonnistua. Se riski minun on otettava. Tycker inte om det här, Ove. Vad är det nu då, Torbjörnsson? Det verkar för lugnt. Det är som ryssarna har försvunnit. Det är nog det. Ryssarna har minst 20 Sotka-vagnar där borta. Herra kenraali, Everst Björkman tavoitettu. Laagus täällä. Miten Lakseenin hyökkäys onnistui? Meni mönkään, herra kenraali. Vastus oli raju. Tuliko tappioita? 2 turmia menetettiin. Väinö Mikkola kaatui. Voi helvetti. Men hör du Sven? Jag har ännu en fråga. Vet du någonting om min pojke? Jo, Ruben. Olof är sårad. Ingenting allvarligt. Han är redan på fältsjukhus. Han blir nog bra. Tack ska du ha, Sven. Loppu. Loppu. Yhteys Lakseeniin. Palatkaa lähtöasemiin. Ja pitäkää ne. Kyllä, herra Eversti. Loppu.
Håll ut nu, Stötis! Du har fått ett skott för sidan, unga, men det här går bra. Någon som har sett Björklund och Lindelöf? Satan också. De har blivit kvarglömda på post. Fortsätt med de andra. Jag ska se om jag kan hitta killarna. Björklund? Gud vad skönt att se. Vem är han? Vet inte. Han är finne. Vi hittade honom liggande sårad i en buske. Det är bra att ni tog med han. Kom. Nu har vi bråttom. Men vi är de sista som lämnar Tally. Tuo on rakt österrytävä kärry. Rörelseklockan 1. Tackar. Jag vet vem det är. Om vi svängt västerut för tidigt kan det lika bra vara rysse. Pojkar! Det är egna! Där de är! Henrikki, tulkaa tänne. Herra Majori.
ottakaa hiipparilta konepistolit pois. Niitä tarvitaan etulinjassa. Selvä on, herra majuri. Ja Vänrikki, teidän joukkue jää Ihantalan vanhalle hautausmaalle linnoitustöihin. Asia selvä. Muu pataljon jatkaa Pyöräkankaalle päin. No niin, sotamies. KP ja lippaat tänne. Meidän majuri käski. No anna nyt. Muuten otetaan väkisin. Tuutte vaan saman tien takaisin. Raatoina tai pitkin mettiä. On se Ivana ennenkin pahana ollut. Me käydään tarkastamassa, että miten pahana täällä. Selustassa pärjäät pystykorvalla. Osasto seis! No niin, jänkäjääkärit, jäädään tänne. KK tasemi ja PK. Etumaastoon aukio, eli pitää pystyä ampumaan ristitulta. Kyllä te tiedätte. Mä tuun sitten katsomaan. Tai ensiksi pidetään tupakkatauko paikalla. Ja kypärät päähän joka ukko. Täällä lentää taas muutakin kuin lintuja. Ei vorssi. Täällä pääsee sankarvainaja suoraan siunattuun maahan. Tässä ei passaa kaivaa 2 metriä syvempää. Alkaa pian haamut kummittelemaan. Mitäs se Savukoski siellä mutristaa? Velipoika kaatui. Tais pojat huuleheitto loppuu. Meitä on 6 veljeä rintamalla. Ensiksi menee tietenkin nuorimmainen. 18. Ei sillä ollut mitään kenttäkokemusta. Otan osaa. Se on jokaisella meistä aikansa. Nyt lapiot heilumaan, pojat. Taistelut talissa hävitään viholliselle, se on tosiasia. Montitus on epäonnistunut. Laakus, mikä on joukkueesi tila? Panssariprikaati on edelleen iskussa. Jääkäriprikaati on kärsinyt raskaita tappioita. Olen menettänyt 2000 miestä kaatuneena ja haavoittuneena. Nyt joukkueesi saavat levätä. Vihma. Sinä otat rintamavastuun. Rintamalinja suoristetaan tästä ja tämä linja on pidettävä. Meillä on omat joukkosivat perillä. Etujoukko on jo Ihantalassa. IR-12 on valmis ottamaan rintamavastuun vielä tänään. IR-35 ja erillinen pataljoona 16 muutaman päivän sisällä. Hyvä on. Minä lähden nyt heti maastotiedusteluun. Einar. Jos sulle tulee oikein tukalat paikat, vaunut voi tulla antamaan tulitukea. Se on nyt sun joukoista kiinni. Tiedän. Mutta nyt mulla on sentään selustassa lisätulivoimaa. Kiitos, Ruben. Tack.
Ryssällä riittää aina vaan tavaraa tänne. Tuntuisi pikemminkin lisääntyvän kuin vähenevän. Totta. Koska se Kusti on lähtenyt päivän tiedot. Eikä se ole käännettykin jo. No, ehtii enää huomiseenkin. Mitä helvettiä, onko Ryssä jo täällä? Herra kenraali. Tekö tämän olette saaneet aikaan? Ei. Korporaali on vastuussa tästä. Kukas te olette? Korporaal Väisänen, herra kenraali. Ja nyrkit loppu nyt. Ja niitä tarvitaan mahdottomasti lisää ennen kuin se taas hyökkää. Ja herra kenraali, meillä on mahdoton nälkä. Kukaan ei ole syönyt mitään yli vuorokauteen. No, korporaali tulee kyytiin. Ja te muut jäätte tänne varmistamaan. Ajetaan takaisin. Laaperi. Herra kenraali. Antakaa korporaalille ruokaa. Hommatkaa hänelle myös panssarinyrkkejä. Ja varmistusryhmä tuolla edessä pitää muonittaa. Tämä on selvä. Minä kiitän korporaalia. Jatkakaa samaan malliin. Kiitos vaan, herra kenraali. Siinä taas nähtiin, mitä yksi ainoa valiosotilas voi saada aikaa. Ryssä olisi jo nyt täällä Ihantalassa, ellei korporaali olisi sitä pysäyttänyt. Mennään Kirkonmäelle. Terve, von Essen. Autossa on lisää nyrkkejä ja kauhunammuksia. Kiitos, herra kenraali. Tänne pari miestä! Herra majuri. Jatketaan hyökkäystä. Tarvitaan tulitukea. Tulee juuri. Tämä selvä. Komppania seis!
Kaako! Ei helvetti, käydään katsomaan kuin kävi! Tälle tasalle asemiin! Asemiin, miehet! Hyvin toimittu, luutnantti. Kiitän, herra kenraali. Tässä se VKT-linja sitten kulkee. Ei häppöiseltä näytä, mutta miehitetty se on. Hakkarainen, seis! Herra luutnantti! Mä en kestä enää, menee vähänkin järki! Palaako? Ruudin savu, kun polttaa keuhkoja. Päällä, Hakkarainen! Nyt ne tulee päällä! Vetäydytään kukkulan taakse! Kukkulan taakse! Hakkarainen, kuin sun kävi? Reiteen osu! Jalka on ihan turpa! Kyllä susta vielä mies tehdään. Kohta ne tulee. Niin kai.
Käydään katsomassa, jos kiven takana on ryssi. Mä varmistan. Selvä. Ei oo muita. Kämmen on mennyt. Mä vien sut ISP:lle. Kiitos, hei. No hei. Herra majuri, luutnantti Holmströmin tulijohto ilmoitettu käyttöön. No tulitte sentään. Kyllä kesti. Kukaan ei tiennyt komentopaikkaa. Herra majuri, venäläiset hyökkää voimalla. Komppanian päällikkö pyytää tulitukea. Hannuksella Kerkkänen! Äkkiä! Asa kunto ja ytys tulipattereihin. Otso 1, Karhu 2, kuuntelen. Ei saada yhteyttä, tää on mykkä. Älkää luovuttako, pojat. Mä menen taakse järjestämään asioita. Sielläkin on varmasti kaikki päin helkkaria. Luutanti perkele, nyt on saatava tulta eteen! Radisti tekee minkä pystyy! Holsti, yhteys saatu. Tulikomento. Torjunta, Karkimo, ampukaa! Torjunta, Karkimo, ampukaa! Se osui just. Eikä melkein. Jatkakaa. Pataljonan vastuualueeseen kuuluu Vanhatorpan aukea, metsäkannas keskellä ja vielä iso aukea metsäkannaksen vieressä. Selvä. Ryssät hyökkää yleensä aukeiden yli. Tykistön sulkualueet määritellään sinne. Varmuuden vuoksi sulku myös metsäkannakselle. Tää kuulostaa järkevältä. Olen samaa mieltä. Miten se laitetaan sulkujen nimeksi? Ehdotan Mekka. Metsäkannaksen sulkualueen nimi on Mekka. Vasemmanpuolinen on Mekka 1, oikeapuolinen on Mekka 2. Kun me ollaan koko Mekka ampukaa, ammutaan kaikki 3 sulkua yhtä aikaa. Hyvä, tämän mukaan toimitaan.
Niin mikä teidän nimenne olikaan? Lars Holmström, herra majuri. No, eiköhän tehdä sinun kaupat. Mä oon Antti. Kaverit kutsuvat mua Holstiksi. No, me lähdetään sitten. Tilanne. Ei tästä saa selvää! Jumalauta, Miikki. Musta tuntuu, että ryssä kerätyi lähtöasemiin. Joo, ammu vaan sulku. Radistit! Tulikomento! Koko mekka ampukaa! Arvasitte oikein! Ei päässyt naapuri lähtöasemia pitemmälle. Tällä kertaa. Oispa ryssä saatana onnistunut pelmaan meidän tulenjohtopaikan. Onhan niillä vehkeet. Homma selviää, kun annetaan seuraava tulikomento. Kuule, Risto. Joudutaan olemaan täällä pitkään, ilman vaihtoa. Ota sä nyt lepovuoron. No pää kyllä seko, jos ei saa välillä nyt. Mä menen tonne päin. Risto. Risto. Saat nyt mennä eteen. Näinpäs mä unta. Oli ihan hiljasta eikä ketään ollut missään. Ei edes lehdet liikkunut puissa. Sellaista ei kyllä muualla ole kuin unissa. Mä tuun kohta. No niin, pojat. Mikä on tilanne? Taitaa ryssäkin vetää välillä henkeä. Mitä sä sinä kerkkeinen pottapäähän vaan? Pieni lepotauko vai? No joo. Pakko välillä vähän palottaa. Onks pastorikin ottanut KP kainaloon? Mitä tahansa voi tapahtua. Ei kaikkea pidä panna herran haltuun. Mikäs?
No pastorina on tänne etulinjan ajanut. Mutta on lähetetty kysymään tulejohtaja JR 35 tueksi. Täällä on kuulemma vielä 2 elossa. Miikin Risto saa lähteä. Minä jään tänne. Kerkkänen! Mekka 2, ampukaa! Mekka 2, ampukaa! Mekka 2, ampukaa! Jumalauta! Nyt sä teet tämän paikan ihan justiis. Pitäis vaihtaa paikan. Muutokone ei voi vaihtaa! Päällikkö pyytää tulta koko lohkon leveyden. Koko Mekka, ampukaa! Koko Mekka, ampukaa! Koko Mekka, ampukaa! Holsti! Radiossa annetaan divisioonan perääntymiskäsky! Ei kuule. Tää käsky ei ole Vihmanen esikunnasta. Usko ryssältä. Koko Mekka, ampukaa! Vielä kerran! Koko Mekka, ampukaa! Kävikö pahasti? Nyt pääset pois täältä! Menkää JSP:lle! Kivääri! Mene! Haapanen! Kerkkänen! Tonne päin! Mä oon nyt yksin. Radisti on saatava tänne nopeasti. Muuten en pysty ampumaan. Vaan on. Me Surkarin komentopaikalle ja kerro tilanne. Selvä. Ei oo häviä mullakaan. Siinä meni mun viimeinen lähetti. Mulla on linjassa tasan 10 miestä. Perkele! Ne on vaihtanut taajuuksia! Pojat, vetäydytään! Mikä helvettiin siitä? Ulos joka mies! Terve. Hei. Onko mitään erikoista etterissä? Ei ihmeempää. Yritä sä joutessasi etsiä uusia taajuuksia. Taitava titaaja.
Onneksi Tavarits pyytää toistoja. Sisään. Herra majori, tässä avattu sanoma. Olivat jopa muuttaneet koodin. Vai niin? Mutta ei paljon. Sanoma kuuluu. 30. panssariprikaatti 21 armeijan esikunnalle. Saimme divisioonan komentajalta hyökännyskeskun Ihantala vastaan. Oltava valmis 3. juuli kell 04:00. Jalkaväki hyökkää Ihantalan taitse. Kiitos, erinomaista työtä. Minä välitän tämän heti eteenpäin. Voitte poistua. Esikunta. Pesonius, mikä hätänä? Saatiin Vanjan viesti murretuksi. Yksi kaartin divisioona tukenaan. Panssariprikaati hyökkää huomenna aamulla kello 4 Ihantalassa. Tavoite on Ihantalan takana. Nyt ne aikoo tosissaan läpi. No kerrankin on aikaa vastatoimia. Kiitos sulle. Loppuun. Loppuun. Tieto Vihmalle, tykistökomentajille ja ilmavoimille. Essen, ryssä hyökkää aamulla kello 4. En ota riskiä, että linjassa olisi kokematon porukka. Mun on pakko käskeä sun miehet takaisin asemiin. Kerro, että mä luotan niihin. Ja kerro niille, että ne tulee saamaan vahvempaa tukea kuin milloinkaan aikaisemmin. Selvä on, herra kenraali. Pojat, mulla on ikäviä uutisia. Vihma käski meidät linjaan takaisin. Voi perkele. Ja ryssä kuulemma hyökkää aamulla. Huoltakaa aseet. Kun ryssä tulee, niin me ollaan valmiina. Kenraali käski vielä kertoa, että tällä kertaa me ei olla yksin. Kuuluuko mitään? Tästä kun ne pääsee läpi, ne saa kävellä Helsinkiin. Rauhoitus nyt. Nehän pääsee. Voi olla. Vaimo saa just lasta. Mitä sitten kun venäläiset on Helsingissä? Hiljaa jo. No sen arva. Minkä? Että mitä ne sun lapselles tekee. Ja äitilles ja muijalles. Saatana hiljaa nyt.
Hyvät herrat, tulkaas tänne. Aloitamme Ihantalan pommittamisen koko lentorykmentin voimin. Osasto kulmaa ja aloittaa Stuukilla ja jatkaa Vokkewulfeilla, jonka jälkeen on meidän vuoromme. Iskemme vihollista vastaan Vakkilan Ihantalajärven maastossa. Ottakaa koordinaattipisteet karttoihinne. Ajellaan ihan tuttuja reittejä. Meidän Junckersit ensimmäisenä 4000 metrissä. Sen jälkeen 2 minuutin välein 4-2 ja 4-8 Blenheimit sekä 4-6 Dornierit alenevin korkeuksin. Otetaan täysi pommikuorma päälle, joten kyllä jälkeä syntyy. 3-4 mersut suojaa meitä. Saattaa pitää meidän hävittäjäpojilla tänään kiirettä. Meidän pommariletka on noin 30 kilometrin mittainen. Minä soitan vielä kulmaille immulle. Bist du schon wieder fliegen? Das 10. Mal. Heute. Hallo. Wo fliegen wir? Dies wird unsere Richtung sein. Hier ist unser Zielgebiet. Machen wir weiter? Jetzt geht's um die Freiheit Finnlands. Hals- und Beinbruch. Hals- und Beinbruch. Hoffentlich nicht. Mennään katsomaan, miten tehdään pahaa. Mitä pahaa, herra everstiluutnantti? Jos taas sataa rautaa niskaan niin kuin eilenkin. Lopeta! Ajakaa parrati, tulee kauniita ruumiita! Älä sano! Tuolla on Lotan ruumis! Eikä ole! On! Ei ole! Varmasti on! Ei no! Pysy paikallas! Nyt se on! Hakikaa joku pois sieltä! Älkää perkele viivytelkö. Herra kenraali, oma tykistön keskitys alkaa justiinsa. Me ei ehditä perille. Joudutaan pahaan paikkaan. Mennään tuonne mäelle. Haluan nähdä, miten ryssä saa turpiinsa. Että sinä Björkman pelkää. No mennään sitten. Lotto! Valmis! Valmis! Patteristo! Tulta! Huomio! Huomio! Tulta! Tulta! Huomio! Tulta!
Käännä! Valmis! Huomio! Puuta! Nyt tulee kohti! Menee yli! Tuonne ampuu nyt 21 pankkiristoa. Melkein 250 tykkiä ja heitintä. Minä kerron ylipäällikölle. Loppu. Onko kenraalilla tietoja Ihantalan tilanteesta? Nyt on hyviä uutisia. Vihman lohkolla on kaikki hyökkäykset torjuttu. Venäläisten viimeisin ankara yritys tyrehtyy jo ryhmitysalueella. Vaini. Kiitän. Armeija taistelee taas. Tilanne on nyt hallinnassa. Marsalkka on hyvä ja käy lepäämään. No, kenraali on varmaan oikeassa. Ehkä nyt on paras hetki. Millaisia sotureita? Niin ovat, herra Marsalkka. Hyvää yötä, kenraali. Hyvää yötä. Mikäs on pojat tilanne, Urpo? Et kyllä usko. Ryssä vetää kalustoa pois. Mitä? Kuulet sä? Te on vaan lisää tulossa. Toi on kuormattu kiireessä. Jumalauta. Tästä pitää panna raporttia heti. Kusti! Ryssä vetäytyy. Hää? Oot siellä hullu? Rautatie on täynnä tavaraa ja joukkoja. Tossa. Pistä menemään.
Näkyykö mitään? on tämä kotimaa, jonka kauniiksi on kasvatellut tahtojen.